Naistenliigan avauskierros Nottu, Ilves, Pekunis, Vantaa päättää Tampereen Pirkkahallissa vieraiden 1-3 vierasvoitto. Päävalmentaja Jari Väisenen, niin tää oli aika mukava alku liigakaudella. Joo, ei voi sitä parempaa, ei voi toivoa kyllä, niin kun tälle Tampereelle tulee pelaamaan, niin Ilves on tosi kova joukkue ja pelaa kovaa, prässää kovaa. Ja pelin alku oli vähän sekava meiltä ja Ilves pääsi hyvin, me panemme alakerran vähän pienen paineeseen ja pääsivät tekemään se 1-0 maalin siinä. Mutta sen jälkeen pikkuhiljaa niin saatiin oma peli kulkemaan ja onneksi päästiin rapottaa 2 maalia aika nopeasti siihen. Niin se helpotti aika paljon pelaamista ja mun mielestä sen jälkeen pystyttiin aika hyvin kontrolloimaan peliä. Että totta kai Ilveksillä oli samanlaisia kontrollointijaksoja kuin meilläkin, mutta ehkä meillä oli vähän enemmän ja pystyttiin luomaan tilanteita. Täytyy olla tyytyväinen, tosi hyvä. Se nuorista pelaajista Henriikka Mäkelä ja Rosa Toivonen molemmat pelastivat ensimmäisen liigapelinsä. Niin mitäs, jos aloittaa Henriikasta, niin mitäs tuosta pelistä jää mieleen nyt? Ensimmäistä kertaa tosiaan liikkentillä ja heti avauksessa. Aluksi jännitti, mutta kyllä se lähti siitä hyvin kulkeessa, kun peli alkoi. Ja, niin, oli kiva pelata ja ihan hyvin. Mitä mieltä olet omasta suorituksesta? Vaihtelma kyllä tuli jotain ihan hyviä suorituksia, mutta sitten on myöskin paljon parannettavaa. Entäs Roosa, täydet minuutit tuolla vasemmalla laidalla? Joo, no alku oli vähän jännittävää ja oli vähän jäässä, mutta sit mitä enemmän pidemmälle peli meni, niin sit tuli se rentous ja oma peli alkoi rullaan.